Täällä mä oon. Onks sä siellä? Mä oon täällä. Hantsu. Juu. Vedät sä... Ei mitään, mennään menemään. Melkoinen raiva, joo. Kaikki vaatteet päällä ja loput tuulen puolella. Varmalla ohi. Se on aurattu tie. Kauhea jööki kiintää. Tää vanha juoksu. Mikä porsas. Yhtä leveä kuin sun hartiakki. Nyt on sika. Neljä puoli varmaan. Joku puolikas. Ehkä. Pitkä ja hoikka. Huhhuh, niin kuin minäkin. Joo. Se oli makea tällä. Kannan mun takasin. Sä tulit siellä juoksua. Niin. Tuulet, sulla on kuha. Tuossa on kyllä meri lähet. Kuka halus kattella kenkiä? Ei täällä. Täällä nostellaan kalaa. Toista joukkoa tullu jo. On se kalamies. Kauheena jöötä.
tähän kun mä istun, en mä ylös pääse. Mä löysin rehuu tuosta reijältä. Jasuri, nyt vähän kalpaa. Jää! Mä koitan nyt jasuria kummin. Siellä on kuulkaa melko tumma pilvi. Tai koko taivas. Huomiseksi vissiin lupaskin ankaraa lumisadetta. Sitten ei enää parkkipaikalle pääsekään. Kaarisut loppuu täältä sitten lyhyen. Ei sitä aurata. Se on pari kertaa tökännyt. Ajaa vaan pois mun pilkkiin. Ihmettelitte varmaan, että mitä se siinä heilutteli, että mikäs mato tommonen on. Mä en voin oikein esitellä sen teille. Ja niin kuin tää ei tarken. Se on sudenkorento. Toukka. Mulla on morrin päässä sellainen kyllä. Luulis sillä kalaa tulee, kun tää on luonnollista ravintoa. Kahvi tunti. Onneksi on kakkuu mukana. Komio. Ja ihte leipomon. Kuinka korkealta tämmösen saa menemään alaspäin? Jaha, tässä tuli takapyrä. Mitä sä täällä huur? Mä kuulin, että täällä on jotain hyvää kakkuu tarjolla. Täällä on. Kaikko pienet maistiaiset? Ootas nyt. Okei, mä otan ton isomman. Joo. Isomman tosta. Otan ton isomman paljon. Ois nyt tuo loppu sitten. Saat maistaa oikein kun on kaakua. Tuolla nyt kelpaa. Vielä kun oli sulla niitä sekaheremiä tonne joukkoon kun mä suunnittelin, mutta ei kaupas ollut. Joo. Pistää kyllä. Mä lyön se sun mukkas. Saa kalaa. Komia. No on kyllä komia, joo. Tää on parempaa kuin kaupa. Niin, on tää parempaa kuin litukan kaaku. Kannattaa itse tehdä. Mm-hmm. 5/5. Joo. Taatelikakku olis kans kuva sen. Ja tiikerikakku. Joo, se on hyvä. Kättää vähän vielä raakaksi. Se on oikein hyvä. Kyllä käy nappeihin tuo tuuli. Ihan on jäät. Punaiset oikein.
Nips ja naps. Kovin ruikki. Tästä 2 kuppia menee. Tää on lämmitettyä mehua. Sitten jälkiruoka. Onko vähän kaukana? Täytyy tulla ihan tohon. Kokeillaan tommostakin välillä. Ei oo ennen kokeiltu. Se on just semmonen sudenkorennon toukka, kun mä löysin tuolta. Tuli avannosta kattomaan. Hyvä kelpaa, kun saa oikein kairata. Taitaa tosi toimia. Otetaan pyörimään tuossa reijän ympärillä. Eikä oo pieni. Tehdään nyt tästä kalastajasta videoa, kun ne itse saa mitään. Katas mitä sillä tapahtuu. Mä oon jo noita saanut. Kaksi kolme mä oon tommosta saanut. Siitä on haukattu niin kuin pala pois, taikka sitten se on... Tuo Olkiluoto vaikuttaa. Sen verran saastunut. Joo, kato tommo. Joo, saastunut ahvia. Mä oon noita kanssa saanut muuta. Miten tää tos? Kyllä mä en edes syönyt ole. Täällä, mä olen täällä reijällä. Viluissani. Pakkasta 10 ja... Tuulta 20 metriä sekunnissa. Onneksi ei olla veneellä liikkeellä. Siehän vetelee koko ajan. Tainnutus. Kaveri saa, minä en. Siellä taas saatiin. Se on hyvä reikä. Ei voi muuta sen. Sieltä se tuli. Päivän suuri. Mä oon täällä koko päivän ollut vilusia. Mistä se nyt taas kierti? Onko se heti toi? Se oli jasupuru. Jes. Tästä on hyvä jatkaa. Vai tolta se tuntuu, kun kala ottaa kiinni. Kyllä myöhäiseen anto, että rupes tulemaan. Jostakin vai? Jaha. Niin, kyllä kaveri on saanut kauhean säkillisen kalaa. Mä en oo saanut vasta kuin ensimmäisen. Ja taas nyppi. Saadaanko oikein nostokuviin mukaan? Saadaan kaiko ryhdistäydytään oikein.
Siinä on kaverin kalasaali. Ei paskempi. Ei paskempi saalis. Mä sain vaan yhden. Enkä rupee peiliin kattomaan. Ne sattu kiertää sun tällä kertaa. Tuolta mä vien saa tota laiturin kohdilta.